Jos se turvapalloseura nousee, niin voisi toki kuvitella, että... Oi, nyt tulee upea, upea! Syöttö Esa Terävän päähän ja PK johtaa 1-0. Miten äkkiseltään tämäkin tontti tuli? Esa Terävä, viimeisiä viedään. Ollaan täällä Pihlajanmäessä ja ainakin näin viimeistä kertaa itse haastattelen sinua tälleen haastattelun muodossa. Näitäkin muutama on tullut meidänkin yhdessä tehtyä, niin... No kerro ja alku, että minkä takia me ollaan nyt viimeistä kertaa tässä. Niin no, en nyt välttämättä tässä tapauksessa voi sanoa, että kaikki hyvä loppuu aikanaan, mutta kaikilla futailla niin jossain vaiheessa tulee se aika, että nappikset pitää laittaa naulaan. Ja niin kuin jo toissa vuonna uhkasin, että se olisi ollut mun viimeinen vuosi ja se lupaus kun ei pitänyt, niin nyt lupaan, että tämä lupaus pitää. Ja nyt on meikäläisen aika sitten astua pelikentän ulkopuolelle. Tämä ura loppuu nyt sitten tähän. Niin, se on loppuu sinänsä ikävissä tunnelmissa, että panostaa enää matseilla ei ole, mutta kunniastaan me taistellaan kuitenkin vielä kahdessa viikassa pelissä. Meillä on tänään tämmöinen ihan erikoishaastattelu. Meillä on 6 paperia tuossa sun nenä edessä. Lähdetään kuule avaamaan niitä ja katsotaan, minkälaista tarinaa sieltä löytyy. Aloitetaan täältä reunasta, niin voit avata sen. No ei. Sieltä löytyy ottelukuva tältä kaudelta. Ja lähdetään semmoiseen helpolla liikenteessä. Puhutaan hetki tästä kaudesta, kun se on tässä tuorempana muistissa. No kerro, tämä on ollut aika hankala kausi. Kerro sun omiin silmiin, että mitä tässä on ollut niin hankalaa. Miksi tulokset on ollut, mitä on ollut? Niin, ei ole välttämättä ihan sanoit, että helpolla lähdetään liikkeelle. Niin ei ole tietenkään se helppo juttu. Tässä ehkä on niin kuin hyvä erottaa 2 asiaa, että tämä kausi on niin kuin oma lukunsa ja sitten tämä ikään kuin tämä meikäläisen niin kuin lopettaminen on niin kuin 2 eri juttua, että missään nimessä tietenkään tämän hankalan kauden takia mä en ole lopettamassa enkä silleen niin kuin mitenkään luovuttamassa, mutta tämä kausi niin tietenkin lähdettiin tosi paljon kovemmin odotuksiin ja tässä on mennyt moni asia ja ihan sekä pelaajien että varmasti niin kuin valmennuksen ja sitten taustan osalta niin kaikkeen pitää katsoa peiliin ja tuossa kun nuo viimeiset pelit pelataan, niin analysoidaan, että mitä kaikkea tässä on tullut tehtyä tai mitkä asiat on mennyt mönkään. Et varmaan niin kuin, se voidaan ajatella, että sieltä talvesta saakka on asioita tehty ehkä, tai virheitä on tehty ja pitkä sarja kuitenkin, niin se ei silleen valehtele. Tämä on ollut tänä vuonna meidän taso ihan rehellisesti ja kyllä voi sanoa loppupeleissä, että se, että me pelataan tai PK pelaa ensi vuonna kakkosessa, niin tämän vuoden perusteella se on vaan oikeutettu tulos, sitä pitää niin kuin kunnioittaa. Sä oot itse vääntänyt, sulla itse asiassa keltaisten kortin ennätys tulee tällä kaudella. Se varmaan kertoo siitä. Kaksi kertaa on ollut pelikäys, mutta muuten oot käytännössä melkein jokaisen pelin pelannut alusta loppuun, mitä oot siellä kentällä muut pelit pelannut. Miten sä oot henkilökohtaisesti sun silleen, jos sä mietit aina joukkue edellä, mutta jos sä mietit ihan vaan puhtaasti sun omia esityksiä, niin kuinka tyytyväinen sä oot niihin? No, mulla on ollut silleen ajatuksena aina, että pystyisi lopettaa sillä tavalla tietenkin, että on terveenä. Ja se on pysynyt, että siitä pitää tietenkin olla kiitollinen. Ja siinä suhteessa on niin kuin sujunut hyvin. Sitten on ajatellut niin, että en halua viimeisiä vuosia tai viimeistä vuotta myöskään ihan jäädä jalkoihin. Niin siltäkään ei ole tuntunut, että on kuitenkin
jossain määrin niin pysyn vielä vauhdissa mukana, mutta kyllä mä rehellisesti sanoin, että tuossa kun pelien alhaat katsoo uudelleen ja muuta, niin ei sitä ehkä ihan joka pelin jälkeen ole ollut samalla tavalla tyytyväinen kuin mitä ehkä joskus sitä aikaisemmin. Et ehkä sillä lailla voisi sanoa, että omakin tasoni ei ollut ihan, en ole pystynyt silleen joukkoon, että jeesaa, että olisi pystynyt pelejä kääntämään liiemmin, sillä lailla ehkä kulkee käsi kädessä sitten joukkojen kanssa kuitenkin. Viimeinen asia tästä kaudesta, Pepo-ottelun jälkeen Lappeenrannassa, kun hävittiin 4-2, niin annoit hyvin tunteikkaan haastattelua, itsekin meinasi tippatulla linssiin siinä sitä seuratessa. Kerro vähän, mitä siinä tuli sillä ulos. No, siinä on varmaan semmoinen, kaikki, jotka kilpaurheilu on joskus harrastanut ja pelannut, niin tietää sen, että suuret tunteet on aina siinä niin kuin, on mukana. Ja tietenkin tämä sarja ja tämä kausi on ollut sillä tavalla niin kuin pitkään. Mä oon koko kausi alusta saakka oikeastaan niin kamppailtu sitä vastaan, että miten saataisiin peli rullaamaan. Ja ikään kuin tietynlainen peikko on ollut siinä koko aika hartioilla. Niin kyllähän niin kuin mullakin sen verran noita vuosia on takana, että kun sitten katsoi sarjataulukkoa ja muuta, niin tiesi, että siellä Lappeenrannassa, jos tappio tulee, niin sitten niin kuin alkaa olla niin kuin sinettiin vaille valmista. Ja sitten se vaan tietenkin tässä, että kaikkea pitää ymmärtää, että urheilijat yrittää parhaansa, tekee kaikkeensa, että niitä onnistumisia tulisi. Ja sitten kun se ei natsaa, niin mä pelkästään niin kuin omasta puolesta ollut siinä mitenkään pahoillaan, vaan jätkien puolesta ja tietenkin myös niin kuin valmennuksen puolesta ja sitten taustojen puolesta. Meillä on paljon ihmisiä, jotka on tässä takana tekee niin kuin joka päivä meidän eteen, että meillä olisi hyvä olla ja hyvä harjoitella ja tehdä asioita. Niin tietynlainen semmoinen tuska, pettymys ja aina siihen häviämiseen, kun sarjassa häviin liittyy myös tietty häpeä. Kaikki ehkä sellaiset tunteet tulee siinä heti pelin jälkeen sitten ulos. Niin varmaan siitä johtuen, mutta sitten jossain vaiheessa tulee sekin vaihe, että pitää sieltä nousta ylös ja lähteä niin rakentamaan uutta. Jes, mennään eteenpäin. Voit avata siitä alhaalta kyllä, juuri sen lapun. Niin, mitäs muistoja se tuo sulle mieleen? Joo, tässä tämä Pihliksen Wembley näyttää hyvin erilaiselta tässä kuin mitä nyt tuossa takana. Ja mulle niin kuin rakas kenttä, että mä oon Pihliksen kunde ja asun aina koko nuoruuden Pihliksessä tuossa metsän toisella puolella. Ja tuolla hiekalla mä aina treenasin koulun jälkeen tai sitten jos sen oman pihan kentällä ollut, niin sitten tultiin kavereitten kanssa tuohon pelaamaan, kun päästiin mihin vaan kulmaan. Ja en ole ihan varma, onko tämä peli. Meillä on yksi semmoinen matsi, missä oltiin ehkä A-juniori-ikäisiä. Paras muisto tuolta hiekkakentältä on se, kun pelattiin Suomen Cupista Interia vastaan. Eli me oltiin siis Suomen kappia pelattiin silloin samassa formaatissa kuin sitten nyt tänä vuonna pitkästä aikaa. Eli kaikki mukana ja A-junnojen kanssa sitten päästiin pelaamaan tätä Interin liigajengiä vastaan. Tämä kyseinen kuva taitaa olla nyt sitten siitä matsista. 1-0. Lisäajan. Ja olisiko ollut niin, että Furuholm teki siinä lopussa maali. En muista ihan tarkkaan. Mutta aika pitkään sinniteltiin. Kyllä. Mitä muuta, jos mietitään Pihlistä ylipäänsä sulle paikkaan? Siitä on varmaan 30 vuotta, kun sä oot tässä aloitellut sitä pelejä. Nyt lauantaina sit se tulee virallisten pelien osalta päätökseen tässä samalla kentällä. Niin mitä kaikkia tuntemuksia sulla tulee tästä paikasta ja miljoista? No tietenkin mä kun 2019, kun tulin takaisin kasvattajaseuraa, niin
kyllähän se on niinku nostalgista, että mä oon käynyt tuon viereisen alakoulun. Ja tää oli meidän niinku, no, kotikenttä ja koulukenttä ja semmoinen niinku lapsuus tuli silloin heti mieleen, että se nostalgisuus. Mulla on vieläkin parhaita kavereita, jotka on siitä ekasta joukkueesta, jotka Timo Viljamaa meitä silloin veti, niin mulla on vieläkin pari ekaa ensimmäistä kavereita, jotka siitä joukkueesta sain, niin on vieläkin parhaita ystäviä. Et semmoinen, mä oon niin kuin tietyllä tavalla kasvanut tässä ja Pihdiksessä ja tässä ympäristössä, niin aina futis on kuitenkin, se on tietenkin se on sitä futiksen oppimista, mutta sitten se on myös elämän niin kuin muiden asioiden oppimista. Tuossa mä oon kasvanut ja sitten kun tuli takaisin, niin olihan se aika makeeta, että päästiin tällä kentällä sit pelaamaan. Ja on päässyt niin kuin kehittää, vaikka nyt tulikin tämän Edarin osalta pieni takapakki, niin päässyt kehittää kuitenkin, olen mukana tässä hommassa. Ja että mulle tämä on niin kuin rakas paikka. No, mä juttelin tuossa Ihalaisen Juvan kanssa, joka teit pitkään valmis tuossa junnujessa. Ja hän sanoi, että olitte hyvin tiivis ryhmä juniorina ja se nyt oli ehkä se joukkue tähtipelaaja, mutta iso joukkue pelaaja myös jo silloin. Millaisia vuosia ne oli juniorina olla PK:ssa silloin? No, mitä siitä on? Reilu 20 vuotta sitten. No niin kuin sanoin, että edelleenkin paljon sellaisia ihmisiä, joiden kanssa on edelleen tekemisessä, myös Ihalaisen Jukan kanssa. Se porukka oli tiivis, meidän vanhemmat tunsi kaikki toisensa ja olivat tekemisissä vapaa-ajalla ja muuta. Ja sä sanoit, että tähtipelaaja, ehkä mä en ikinä ollut sit kuitenkaan niin kuin vaikka omassa ikäluokassa semmoinen tähtipelaaja, mutta mut tykkäsin futiksesta, tykkäsin reenata meidän molemmat vanhemmat, kun on poliiseja ja heillä ei sellaista urheilutaustaa ollut, että äitikin aina sanoi mulle, että hyvä, että futaat, että et ole sitten potkiskelemassa mummoja tuolla ostarilla, että ei sellaisia varsinaisia niin kuin tavoitteita ehkä nuorena tai sillä tavalla niin kuin lapsuudessa ollut, vaikka totta kai näistä futiksesta niin kuin ammattina niin kuin haaveilijat pelaa jossain. Mä en ikinä Manusta, mutta ehkä jostain Newcastleista mä saatoin unelmoida. Et sillä tavalla, niin kuin sanottu, että PK:ssa kasvanut ja oppinut täällä paljon asioita, mitä niin kuin ihmisten kanssa yhteiselossa ja yhteis niin kuin hengestä ja sellaisesta ihmisten kanssa toimimisesta, arvoista, sellaisista elämän tärkeistä asioista. Niistä on täällä samalla, kun oppinut vähän potkiin nahkakuulaakin. Mennään eteenpäin, että päästään joskus loppuunkin asti. Voit avaa kolmannen luukun sieltä niin sanotusti. No niin. Se on sulle toinen rakas seura, toisen rakkaan seuran paidassa. Mitä ajatuksia se kuvaa? Voisiko sanoa, niin kuin, että mulla on ollut vähän niin kuin mun uralla kaksi vaihetta, että mä oon aina tykännyt projekteista ja mä oon tykännyt sillä tavalla, niin kuin, mä oon ollut aika, mä oon ehkä semmoinen kotikotoinen ihminen, joka sitoutuu, niin kuin, sitoudun asioihin ja ajattelen, niin kuin, että tietyllä tavalla sellainen pitkäjänteisyys niin kuin kannattaa. Junnuna joskus mä muistan, mulla on jotkut, meidän faija siitä nyt kertoo ehkä paremmin, mutta pari kertaa ollut jotkut HJK-valmentajat meillä kahvilla kotona ja yrittänyt suostutella lähtemään, että tulisinko mun 87 ikäluokkaan pelaamaan. Ja en koskaan lähtenyt, mulla oli niin hyvä täällä olla ja hyvät kaverit ja muuta, että halusin pysyä täällä Pihliksessä. Ja sit oikeastaan niin kuin kun tultiin aikuisuuteen, niin sitten mä sain oikeastaan niin kuin edaritasolla sen ekan hyvän mahiksen niin IFK:ssa, että
se oli ensimmäinen kerta, kun mä olin IFK:ssa, oli 2008, pelasin silloin kakkosessa jotain 25 peliä kakkosta. Se oli oikeastaan eka kerta, kun sain vastuuta. Ja silloin oli Pasi Pihamaa coachina ja sitten myöhemmin monen mutkan kautta, niin sitten 2013 silloin oli sitten seuraava stintti, kun olin IFK:ssa. Ja silloin mulla niinku semmoinen aikuiselämän, futiselämän rakkaus niinku sitä seuraa kohtaan kyllä syveni, tai ensiksi syttyi ja sitten syveni. Ja voin sanoa kyllä, että on niinku niin unohtumattomia hienoja kokemuksia tuolla ollut, ja varmaan sellaisia asioita, mitä sitten myöhemmin on kiva kavereiden kanssa muistella. Jos ei nyt ikinä sitä Newcastle eli huippupelaajaa tullut, niin ainakin niin kuin stadilaiseen futikseen on päässyt olemaan kosketuksissa ja ehkä niin kuin vähän vaikuttanutkin siihen jollain tavalla. Sä oot pelannut aika monta, en tajunnut tarkistaa, mutta aika monessa stadinderbyssä, jotka on kuitenkin suomalaisessa mittakaavassa täysin poikkeuksellisia otteluita, mitä sulla varmasti aika moni muistaa niistä, mutta kerro meistä joku. No kyllä mä sanoin, että se ensimmäinen oli aika semmoinen, no se oli ihan täysin unohtumaton ja vähän absurdikin tunne, että tietenkin pitää muistaa, että mä oon ollut vuodesta 2015, kun on ollut niin kuin päätoimisesti luokanopettajana samaan aikaan, että en ole sillä tavalla ollut, täysammattilainen oikein missään vaiheessa, niin se oli aika hieno semmoinen David vastaan Goliat taisto, mikä siinä käytiin, että meillä oli hammaslääkäri ja pankkiiria ja opettaja siellä sitten niinku ammattimiehiä ja maajoukkojen pelaajia vastaan, että se oli aika makeeta ja tietenkin siinä se asetelma, kun oli ekaa kertaa pitkästä aikaa, että oli paha punainen ja sitten sit sininen vastakkain, niin siinä oli kyllä tunnetta. Ja ehkä se aamu, kun herää ja rupeaa pikkuhiljaa, kun luehkelee uutisiin, niin huomaa, että aijaa, että täällä lehdessä puhutaan aamuhesarissa aukeamat stadin derbystä ja sitten katsoo jotain amppareiden uutissivustoa, niin siellä on jokainen jalkapallo otsikko on melkein pestä stadin derbyä. Ja sitten joskus 12 aikaa mä muistan toi Halmeen Jukka, joka on hyvä kaveri, niin oli meillä siinä lounaalla, niin sovittiin, nyt on pakko lopettaa tämä näiden uutisten lukeminen, että rupeaa, muuten tulee liikaa perhosia vatsaan ja rupeaa keskittyä ihan väärin asioihin, jos siellä tyyliin oli jotain juttuja, että mitä Pauli Kuusijärvi syö pelipäivän lounaaksi. Niin ehkä sille ei ollut meille siinä vaiheessa enää, niitä ei ollut järkeä lukea. Mutta se oli hieno kokemus, kun käveli siitä tunnelista ja oli se 10 000 ihmistä kattoa. Ja just se, että me oltiin niiden tyyppien kanssa kuitenkin aika pitkälti saatu se tietynlainen buumi siinä aikaiseksi, niin se oli konkreettinen niin kuin semmoinen, että vaikka ikinä niistä mistään palkoista tai rahoista ei ole pelannut, niin se oli ehkä semmoinen paras palkinto, minkä on siitä saanut. Kaunisti sanot. Voidaan mennä eteenpäin, niin avaapa sieltä vaan toi neljäs niin sanottu luukko. Joo. Siellä on nousu humua tullaan muutama vuosi myös derbystä eteenpäin. Jos mä lasken oikein, niin 4 kertaa noussut. PK:ssa 2, IFK:ssa 2. Joo, mä en ole niitä. No, IFK:ssa noustiin ekaksi 13-14. Itse asiassa niin, viidestä. IFK:ssa 3. Ja jos mennään ihan tähän, nyt on vähän nyanssi, mutta olen mä yhdestä kakkosesta ykköseen karsinnasta tehnyt PK:ssakin silloin tuolla Kokkolas maali, mutta mä olin silloin jotain 15 kesäinen, sitten mä en tiedä lasketaanko. Mutta olin mä siinä kyllä nousemassa. Se ei tullut mun, se oli liian kaukaisin. Se oli niin kaukaisin. Kyllä mä senkin tavallaan lasketaan. Lasketaan sekin. Mutta on tullut noustu ja sitten on myös tullut tiputtua, että molempia tunneskaaleja ja niiden niin ääripäitä. Mitä jos mietit näitä eri nousuja, sä oot noussut kolmasesta kakkoseen ja kakkosesta ykköseen, veikkausliigaan, niin se on aina, ymmärtääkseni, en ole itse ikinä noussut pelaajana, niin se on aina se sillä aika iso maali. Minkälaisia tunteita se nousun hetki sillä? Jos otetaan vaikka esimerkkinä toi nousu kakkosesta ykköseen, niin se viimeisimmäksi nousuksi sulle jää 2020. No se pitää
tietenkin muistaa, että on aina niin kuin tuon kyseisen ryhmän se 10 kuukauden, no vähintään 10 kuukauden, mutta sen kauden niin kuin tehdyn työn tulos, joka konkretisoituu siinä vaiheessa, kun nousee. Ja aina ennen kauden alkua tai ennen kuin aloitetaan, niin asetetaan kuitenkin tavoitteita. Tonakin vuonna niin meidän selkeänä tavoitteena oli se nousu. Ja sitten se eteen hikoillaan ja tehdään yhdessä töitä. Se kuitenkin aika pitkä aika. Ja kun sen saavuttaa, niin tuosta kuvasta nyt näkyy, että miltä se tuntuu. Ainoa, jolla se ei taida missään oikein tuntua, on toi Bobby, joka tuossa nojailee sateenvarjoon. Muilla ainakin on niin hymykasvua. Bobby kävi ihan tämän suhtelun parhaan pelaa palkintaa sateenvarjoja. Joo, mä oon pari kertaa vähän kettunut. Mutta siis joo, että on se on semmoinen, niin kuin sanottu, niitä fiiliksiä, mitä on sitten ihan huippu muistella sitten tästä, kun vähän tämmöinen niin kuin Tomu laskeutuu ja ottaa vähän etäisyyttä tästä pelaajan arjesta. En kysy, mikä on ollut näistä paras nousu, mutta kysyn sellainen, ehkä hankalankin henkilökohtaisen kysymyksen. Sä oot ollut aika monessa nousulaisjoukkueessa kapteenina. Mitä se kertoo susta? No ei se välttämättä, se ei välttämättä nyt ole mikään niin kuin, ainahan niin kuin, no jonkun on oltava se kippari, mutta kyllä se ryhmätek on niin kuin se, joka sen tietyn hengen ja sen sellaisen kulttuurin siihen joukkueeseen luo. Ja kipparina totta kai sitä on niin kuin vähän sellaisessa enemmän niin kuin vastuussa siitä, että se ryhmä toimii ja olla tavallaan siinä sellaisena tietynlaisena liimana tai jotenkin, mutta kyllä mä sanon, että se ei ole mikään kapteenin, miten nyt sen sanoisin, jotenkin ominaisuudesta johtuva tai meikäläisen aikaansaannos. Kyllä noin jokainen joukko, joka on noussut, niin se on sen yhdessä tehnyt. Ja mä oon ehkä vaan saanut olla aika etuoikeutettu, että on päässyt niin kuin, no tietyllä tavalla olemaan niin kuin yhtenä sellaisena liiderinä noin monessa makeassa porukassa. No on varmasti niitä parhaita tuntemuksia, mitä Fudiksessa on, tai ylipäänsä voittaminen. Mitä muita semmoisia hyviä fiiliksiä jalkapallo tuo? Kyllä se kilpaileminen. Mä oon aina ollut semmoinen kilpailija, että mä en pysty oikein uunapeliäkään pelaamaan niin kuin silleen, että mä kilpailisin ja pelaisin voitosta. Että se kilpaileminen on ollut mulle aina semmoinen jotenkin, että sitten kun mennään pelaamaan jotain, niin sitten pelataan tavallaan täysin. Toinen juttu, tälleen vanhemmiten, niin ei voi sanoa, että niinku häviäminen tuntuisi hyvältä, mutta ehkä on oppinut niinku arvostaa niitä tunneskaaloja. Että itse ei oikein tuollaisessa tavallisessa elämässä, niin kuin sanoin, että viimeiset 8 vuotta on ollut luokaopena ja siellä saa eri tavalla niin kuin hyviä fiiliksiä niin kuin duunista ja arkielämästä saa sellaista. Mutta kyllä on sellaisia ääripäitä, että sitten kun viikon treenaat peliin varten valmistaudut, luoda joku pelisuunnitelma ja sitten se natsaa ja pari pelikaveri onnistuu tai itse onnistuu ja tulee se voitto, niin on se vaan, kun on kaiken laittanut likoon ja saa siitä palkinnon, niin se tuntuu hyvältä. Ja sitten taas toisinpäin, että sitten kun epäonnistuu ja se ei menekään putkeen ja käy tavallaan tietyllä lailla siellä alla pohjalla, niin sitäkin on oppinut arvostaa, että sitä tunteiden kirjoa, minkä tästä lajista saa. Jes, voit tavata 5. luukun sieltä. Se on itse asiassa ihan muutaman viikon, ehkä kuukauden takaa. Oot siinä, no en nyt itse asiassa enää muista junnikäluokkaa. Oliko 2015 syntyneiden kanssa? Joo, me oltiin, oltiin junnien kanssa vetää reenit. Mä olin meillä oli tänäkin vuonna semmoinen kummipelaajasysteemi, että käytiin eri joukkueessa ja mä pääsin sitten heidän kanssaan vähän skulailemaan yksi päivä. Miten siellä oli iloisia ilmeitä paljon ja tuommoista, mitä, onko tuommoisia hetkiä, miten mä muotoilisin kysymyksen, mutta
toi on silleen se ydin koko touhussa. Mm. Ootko samaa mieltä? No, nyt ehkä vähän sinne, niin kun mennään sinne omiin junnuaikoihin, niin toi oli oikeastaan just se juttu. Mulla on no tälläkin hetkellä meidän naisten päävalmentajana Rami Rantanen ollut aikoinaan, kun mä oon ollut ton ikäinen tai ehkä ihan pikkasen vanhempi, niin Rade oli käymässä meidän reeneissä samaa tyyliä. Silloin kun mä tulin takaisin tänne 2019, mä sanoin Radelle, mä pystyin saman tien nimeämään sellaisen yhden treenin, jossa Rade antoi mulle niinku ohjeita, miten kannattaa toimia. Tai se on, kun muutama sanoo mulle myös sellaisia, miten ei ainakaan kannata toimia, niin siitä yhdestä reenistä jäi mulle aika monta asiaa mieleen. Ja ehkä nyt tässä just uran loppuvaiheessa, niin kun on ollut mukana sitten vähän saanut olla taitoryhmätoimintaa tai tehoryhmätoimintaa toissa vuonna vetämässä mukana ja vähän kesäleireillä mukana ja nyt sitten tietenkin näissä, niin nämä on sellaisia juttuja kuitenkin, jotka junnuille jää mieleen ja ehkä tässä en nyt ehkä ihan tiedä, pidänkö tässä nyt sapattivuoden tämän jälkeen vai miten, mutta pikkasen etäisyyttä tässä on aika kovasti niin kuin kynttilää poltettu molemmista päistä monta vuotta ja vähän tuonne kotiväällekin on ehkä velkaa sen, että antaa pikkasen aikaa ja enemmän aikaa ja ekstraa niin kuin sinne ja näin, mutta kyllä varmasti niin kuin jotain tuon suuntaista, että oma semmoinen niin kuin ammatillinen osaaminen on kuitenkin lasten ja nuorten kanssa niin kuin toimimisessa ja sitten kyllä tästä futiksestakin on vähän jäänyt käteen, niin ehkä jos jossain vaiheessa voisi niitä vähän yhdistää myöhemmin, niin toi on mun mielestä se futiksen suola ja ydin. Ja sä puhuit tuossa jo aikaisemmin noista arvoista, mitä sä oot oppinut. Jalkapallon joukkueessa oleminen nuorena, niin se kehittää aika paljon kaiken näköistä muutakin kuin pelkästään sitä futistaitoa. Mm. Mitä semmoisia asioita, pystytkö sä kertoa, mitä sun, ihan silleen, sun arvoissa tai semmoisessa käyttäytymisessä on silleen futisjoukkueessa? Pystytkö sä erittelemään jotain? No, ehkä kaikki, jotka joukkueen kanssa tekee asioita ja toimii, niin ymmärtää sen, että on tosi tärkeää tulla erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Ja niin kliseistä kuin se onkin, niin kyllä se on semmoinen asia, että vaikka työelämässä tai vapaa-ajalla, niin ei ehkä ole sellaista, tai tuntuu, että ei ole siellä kovin montaa paikkaa, jossa ei osaisi toimia. Että varmaan niin kuin semmoinen, että on oppinut niin kuin ihmisten kanssa tulee toimeen ja toivon mukaan myös niin kuin sillä tavalla, että osalle saattaa jäädä ihan hyväkin mieli sen jälkeen, kun ollaan kohdattu. Sitten kyllä futiksessa niin sinnikkyys, semmoinen määrätietoisuus, niin kyllä mä niitäkin asioita on varmasti täältä futiskentältä tuonne omaan elämään siirtänyt. Ja ehkä niin kuin sit noiden asioiden lisäksi, niin kyllä semmoinen tietty, että osaa olla luottamuksen arvoinen ja osaa ihmisiin luottaa ja rehellisyys ja muut sellaiset asiat, niin kyllä mä uskon, että ne on aika pitkälti niin kuin futis mulle opettava. Ne on kaikki tärkeitä asioita. Sitten on viimeisen lukun aika. Voit sen avastaa. Ja siellä ei mitään jalkapalloon liittyvää, vaan siellä on iso kiitos. Voin eka toivottaa omasta puolestani ison kiitoksen sulle kaikesta. Se on 68 veikkausliigaottelua, 5 maaleja ja ykkösessä 184 peliä, 28 maaleja. Olisiko 30 maaleja vielä rikki kauden 2-1 pelissä? No ehkä vielä 2-9, mutta iso, se on kunnianarvoinen maininta. Se on kova ura pelata veikkausliigassa ykkösessä 15 vuotta, mitä säkin olet pelannut. Mutta mä ymmärsin, että myös sä haluat kiittää eri tahalle, niin ihan vapaa sana, ole hyvä. No, kiitettävien listaan pitkä ja kaikkien vuoro varmasti tässä tulee niin kuin omalla ajallaan sitten, mutta tietenkin niin kuin tällä ihan julkisesti niin aloitan niin kuin vanhemmista, että äidille ja iskälle, niin kiitos. Te olette tukenut mua aina alusta asti sekä niin kuin
huoltajina ja kasvattajina, että sitten olette kuskannut ja tehnyt kaikki silleen, että mä oon pystynyt ylipäätään harrastamaan ja näitä juttuja kokemaan. Ja edelleen ovat tuolla katsomassa mun kanssa mua kannustamassa. Seuraavaksi sitten katsotaan pelejä yhdessä. Sitten vaimoa kiitän, oot jaksanut viimeiset melkein 7 vuotta sitä, kun käy duunissa ja illaksi lähtee pelaamaan. Sitä haluan kiittää joka ikistä valmentajaa. Just oli muutama päivä sitten valmentajien päivä ja teette kyllä äärimmäisen tärkeätä duunia ja varmaan jossain vaiheessa sitten itsekin rupean jatkaa siitä eteenpäin. Ja sitten tietenkin kaikki pelikaverit ja kaikki taustat, jotka on mun mukana tässä kulkenut ja kaikki ihmiset, joihin on saanut tutustua. Tietenkin niin kuin pitää vielä sanoa, siskot on myös ollut mua, että mä oon pikkusiskonkin joskus laittanut maaliin ja vedellyt sille vähän liian kovaa joskus, niin kiitos siitä. Ja loppuun niin voisin vielä sanoa, että kyllä mä noita tuomareitakin kiitän, vaikka aina välillä pari ääräpäätä aina lentää ja ollaan asioista eri mieltä, niin loppupeleissä kuitenkin. Niin kaikki tässä suomalaisessa futiksessa niin tärkeitä duunia tekee. Että kiitos kaikille, joiden kanssa olen saanut olla tässä futiksessa tekemisessä ja seuraavaksi jatketaan sitten kentän rajojen ulkopuolella. Kiitos. Kiitos.